Come here, come here. Ma Paolis! Qua di via. Va bene. Hyvä, kyllä hullu. Nyt vaan. Posket pullo, näkyy takatupea. Nyt mennään nyt. Räjähtää sitä ylös. Heiltä vaan. Olkapäät turpoa, cannonball, selvä. Et. Hyvä, liiton meininki. Hyvä! Kova sitten. Hyvä seuraus. Hyvä seuraus. Joo, kiitos. Siitä vaan omat yhtiöt kerrallaan. Hyvä. Mitä tekee? Hyvä. Seuraava hyvä. Jeps, jeps. Väh, vielä tulee ojentajille just noin. Hyvä päivä! Pippaa! Nyt olkapäällä perkelee! Sieltä vaan! Sitten tekee! Töönä vaan! Latula! Mene nytte! Sieltä vaan! Pari toista, toista kerralla, sieltä vaan! Työnnä, kevyttä paskaa, ota vielä! Ja nyt kaikki, työnnä! Sieltä niin vakkaa, joo joo! Hyvä Sari! Nyt turpoo, delce. Ei mä oon selkäkuvaa perille. Niin on, siinä on. Pari koko ehkä liian iso toista. Ja Rek! Tästä alan miehiä. Alan mies. No niin, nyt